Nyt meillä olisi tällainen, mihin meidän signaalit katosi? Tämähän on, täydethän sinne nyt sitten tuli. Tässä on vähän jotain vikaa näköjään, kun painetaan menunappulaa, niin tulee tuo ABC-näyttö tuohon. Mä en tiedä, mihin se perustuu. Sitten kun painetaan ABC-tä, niin tulee toi selaa menua, mutta täältä päin sitten tapahukkaa mitään. Mulla on näitä puhelimia kyllä, tällaisia. Tämähän on vielä sellainen, tähän meni se iso SIM-kortti, eli siis koko tämän alue. Täällä on luottokortin kokoinen SIM-kortti, mä voin sen kohta teille näyttää. Soitetaanpas tähän puhelimeen. Tää on ihan toimiva puhelin, kuulkaas. Ei tässä mitään vikaa ole. Katsotaas, miten tää mahtaa meitä herätellä. Noin, se aloittaa tolleen rauhallisesti tää puhelin ja sit se siinä soi ja mä tykkäsin joskus tästä puhelimesta. Tää oli helvetin hyvä puhelin meinaa. Mä en muista tän tarkkaa tyyppinumeroa, mutta katsotaan se ennen kuin tää video upitaan, niin siikataan sitä. Mä tykkäsin tästä. Tässä oli valmiusaikakin ihan helvetillinen. Tässä on vielä tämmönen, tähän oli vielä saatavana vähän semmonen isompi tehoakku. Ei ole mitään vikaa tällaisissa puhelimissa. Nämä on oikeasti helvetin hyviä laitoksia. Akkuja vaan pitäisi jostain, kuulkaas ihmiset, kaivaa. Täällä on luottokortin kokoinen, tämmönen helvetin iso. Niitä oli myynnissä niitä sellaisia korttikehikoitakin joskus, mutta eipä ole enää näkynyt. Mutta tää on ihan ehjä puhelin ja edelleen tällä vaan porskutellaan. Porskutellaan. Kyllä sitä kaiken näköisiä hienoja puhelimia on ollut. Tässä ei ollut mitään ylimääräistä. Tässä oli puhelut ja tekstiviesti. Siihen ne hienoudet sitten jäikin. Eipä niitä muita hienouksia sitten edes tarvittu. Tällaista. Joo, ja kyllä se tälleen tämä tekstiviestin luku onnistuu. Tuossa on jotain helvetin vanhoja tekstiviestejä. Tässähän on vaan niin kuin tällainen pari riviä näkyy tässä puhelimessa. Ei tämä niin kuin. Mutta silleen se tuli se tekstiviesti sieltä. Noin. Ja silloinhan siihen aikaan oli radiolinja. Nämä puhelimethan, sehän on puhelimesta tulee toi RL. Siellä on verkkotunnus ja puhelin sitten siitä päättelee, että mistä on kysymys. Toimivia laitteitahan nämä on tällaiset. Hienot laitteet.